Tervetuloa arvon katsojat seuraamaan frisbeegolfin amatöörien SM-kilpailuiden finaalikierrosta. Tämä videotuotanto tehtiin MA1, eli korkeimman amatööriluokan finaalikierroksesta. Teitä viihdyttämässä täällä päässä meikäläinen Jani Puumalainen, eli minä kävin kuvailemassa sekä myöskin tämän tuotannon tehnyt. Tämä on meikäläisen debyytti täysmittaisen sisällön tuotannossa. Toivotaan, että sisältö on mieluisaa ja tämän myötä myöskin saadaan tietoon, kuka on amatöörien Suomen mestari vuosimalli 2023. 6.30 ja on aika päästää MA1 kärki irti. Ensimmäisenä tiillä tuloksella 15 alle. Edustaa Team Prodiskusta sekä Vuorelle Veikkoja Miika Marin. Tähän ensimmäiselle kierrokselle lähettäessä Miika on aika suvereenissa 9 heiton johtoasemassa, mutta Äijänpelto on siitä kuitenkin suht tunnettu rata, että täällä melkein mitä tahansa voi tapahtua ja etenkin taka-9 on aika semmoinen petollinen pätkä, että sieltä ruma luku ottaa hyvin herkästi. Mutta ensimmäinen väylä, 27 metriä, mennään aika lailla suoraan eteenpäin. Tämän tasoiselle pelaajalle se on midariheitto ja pitää vaan huolella, että se menee pitkän matkaa suoraan eikä osu niihin molemmilla puolilla oleviin koivuihin. Veikko ja hänkin Kasper Korhonen. Nämä kaikki pelaajat ainakaan niin kuin minulle henkilökohtaisesti, te ketkä ette minulta tunne, minä olen 8 vuotta kilpaillut. Itse amatöörikentillä en ole koskaan näihin kavereihin törmännyt ja aika yleinen semmoinen perinne, mitä tässä on vuosien saatossa huomannut, että amatöörien SM:ien kärki siirtyy aika nopeasti tästä sitten myös Pro Tour-kentille. Se on aina mukavaa saa pikkusen paikallista verta myöskin korttiin. Ja tämä on ensimmäinen väylä on semmoinen, että tästä todellakin haluaisi aloittaa birdillä. Tai sanotaan, että 2-3 ensimmäistä väylää on semmoisia, että vähintään 1 tai 2 niistä haluaisi itselleen ottaa. Edustava Noa Hämäläinen! Ja Ilari jäi pikkusen vajaaksi, otti just niihin vahtikoivuihin, mitä tuolla vasemmalla puolella on. Ja näyttää siltä, että Noakin pikkusen ei päässyt ihan siihen kiekon päälle ja jäi jonkun verran matkaa. Ilarilla on tästä semmoinen kuin 35 metriä koriin kämmen lähestyminen ja suoraan heti ensimmäinen aika näyttävä birdie-kortti. Ja tähän otetaan turnauksen pääyhteistyökumppani Espoo liikkuun replay myöskin. Tämä on ehdottoman ansaittu, älyttömän komea kämmen kontrolli. Juttelin sen verran Ilarin kanssa, oli ylivakaa putteri, harppia muistaakseen heitti tossa ja aivan keskellä korin pohjalle se päätyy. Tuollaisella heitolla on todella mukava varmasti aloittaa turnaus, koska monesti tässä tilanteessa pikkusen on vielä niitä jännityksiä ja etenkin vielä kun kärkikortissa ollaan, niin tommonen pikku highlightti siihen heti alkuun, niin varmasti mukava lähteä liikkeelle. Noa jäi melkoisen kauas, laittoi pienen hauntyngän, mutta jäljelle jäi aika lailla nostopaari. Miika saa siivottua erittäin mallikkaan alun, birdie sama pätee myöskin Kasperille. Nostobirdillä on erittäin mukava aloittaa tämä Äijänpellon taivallus SM-kisojen finaalipäivänä. Siirrytään seuraavana suoraan toisen väylän pariin. Kyseessä on 86 metriä pitkä, hyvin samanhenkinen heitto kuin mitä on tuossa ensimmäiselläkin. Tämä ihan vähän enemmän kääntää tuonne oikeaan suuntaan, eli Miika vasenkätisenä tämä on suhteellisen mukava heitto, että semmoinen hyvin neutraalilentoinen midari tai väylädriveri, ihan riippuu kumman kanssa. Itse vaan mukavampi hallita tätä väylää ja yrittää vaan saada itsensä mahdollisimman lähelle. Pikkusen näyttää vajaaksi jääneen Miika heitto, Kasper saa hiukan enemmän ilmaa siihen alle, mutta löytää ne vasemman puolen puut sitten. Noin yllättävän helposti tulee peliin ja tekee tästä, minkä toivoisi, että on helpohko birdie-väylä tässä kierroksen alussa, niin loppujen lopuksi yllättävän hankalaksi. Ilari pääsee kyllä puttialueelle, mites Noa saa hyvin ilmaa siihen kiekkoon alle, mutta ei ihan taaskaan pääse siihen päälle. Näyttäisi tuon noin korin tasalle, mistä päästään birdie-puttia kokeilemaan. Kasperilla varmaan 25 metriä vähintään matkaa korille, ja tuo oli semmoinen, että annetaan mahdollisuus mennä, mutta pidetään huoli, että jää mahdollisimman lähelle. Sama pätee Miikalle myöskin, noin näyttää aika nostopaareilta kummallekin pelurille.
Ilarin birdie-mahdollisuus alaraudassa kopsahtaa ja Noah on päässyt melkein ringin reunalle, mutta alaraudan löytää sekin putti, eli tämä näyttää melko vahvasti siltä, että par frame on tälle kortille tulossa meidän kakkosväylältä. Vielä saadaan Noah ja Ilari siitä siivoamaan omat paarinsa pois. Joo, par frameillä jatketaan tästä kakkosväylästä. Kolmas väylä 180 metriä, tavoite olisi päästä tuonne avoimelle tuohon mutkan paikkeelle ja just siihen mutkaan vähän vajaaksi on todella petollisesti ja ovelasti jätetty pieni hazard-alue. Te, keille hazardi ei ole tuttu sääntö, niin kyseessä on rangaistava pelialue, eli peli jatkuu sieltä, mihin se laskeutuu, mutta teidän tulokseen lisätään silloin yksi rangaistusheitto, eli on noin keltaiset tikut, mitkä tuossa äsken näkyikin. Miika asurina löytää aika hyvin, tämä on hyvin semmonen aika rutiini Heiser-heitto. Päästiin sinne avoimelle, tuosta on suhteellisen avoin paikka jatkaa sitten kohti koria. Mikäli oikeakätiseltä löytyy se vahva kämmenheitto, niin Ilari on erittäin vahva fore-pelaaja. Hän menee kokonaan ton pää niin sanotun estepuun ympäri. Tuo on vähän harvinaisempi peli, mutta erittäin hyvin onnistui siinä. Niin mikäli noin pitkälle päästään tossa, niin se helpottaa sitä kakkosheittoa todella paljon. Yhtä lailla Noallakin aika esteetön jatkoheitto, mutta ensimmäisenä katsotaan miten Kasper pääsee. Se on tosi ilkeän näköisesti jäänyt just tuohon puun taakse ja noi on pelottavia heittoja, koska jos sen heittoliikkeen jatkaa kokonaan läpi, niin siinä on riski, että täräyttää kämmeen selän siihen eessä olevaan puuhun ja siinä voi käydä hyvinkin vakavaa vauriota. Tuossa näkee, että voimaa ei hirveästi pääse tekemään, niin se ei muuta kuin siitä väylälle ja varma jatko eteenpäin. Noan kakkosheitto näyttää erittäin lupaavalta. Näyttää siltä, että me päästään puttaamaan birdieitä noilta paikoilta. Mites Ilarin jatko näyttää silmämääräisesti, että midari on kädessä. Päästään aika esteettömästi tuommoista Heiser-henkistä heittoa laittamaan kohti ja näyttää siltä, että taas kerran ollaan puttaamassa birdieitä. Tämä Miikan heitto on tullut todella pitkälle. Tämä on yksi parhaita avauksia vasenkätiseltä rystyheitto, mitä minä olen tähän nähnyt. Näyttää siltä, että vakaahko putteri, pieni semmoinen Anheuser liidättely, vaan että päästään katsomaan myöskin birdieitä. Tuossa ei Kasperilla ollut juuri muuta kuin, että lähäri vaan mahdollisimman lähelle ja paari korttia. Se oli komea putti Ilarilta, sieltä napattiin jo kierroksen toinen birdie. Korttia nyt ollaan jo 2 alle tässä kohdassa. Miika ringin reunalta siisti siivoaminen birdie myöskin korttiin ja Miika myöskin jatkaa tasaisen tappavaa tahtia, mitä on koko viikonlopun myöskin pelannut. Kasperin mahdollisuus vaan hilkun ohi. Siinä oli Noan birdie-putti. Kyllä näkee elekielestä, että ei ollut todellakaan tyytyväinen siihen omaan suoritukseen. Nyt on Kasperin bogiseivi, naulataan keskelle koria ja ei sen pahempaa vauriota onneksi siitä väylästä. Väylä numero 4, 193 metriä. Tämä on yksi radan vaikeimpia väyliä. Aloitusheitto, niin kuin näette, on todella tekniseen, ahtaaseen mettäränniin, ja noi on todella armottomia, ihan sama kummalla puolella oot, niin sieltä poispääsy on todella vaikeeta, ja sieltä otetaan rumalukua ja todella herkästi. Toi Miikan heitto näyttää aika hyvin löytäneen tiensä ulos, sama virsi näyttää olevan Ilarilla. Tästä kuvakulmasta ei täysin voi varmaksi sanoa, mutta näyttää siltä, että päästiin jopa melkein sinne avoimelle, mistä päästään suht esteetöntä jatkoheittoa katsomaan. Noalla hiukan liian suora, näytti, että ei kuitenkaan hirveän mihinkään syvyyksiin lähtenyt kikkailemaan. Kasper hyvin antaa ilmaa sille heitolle, se lähtee kääntymään, mutta näyttää siltä, että vähän sukellettiin tonne oikeaan reunaan, mutta se nähdään varmaksi tässä hetken perästä. Tämä paikka, mistä Noa jatko on
semmonen, että birdie on melkeinpä mahdoton tosta, että yritetään vaan päästä niin siististi ja niin pitkälle kuin mahdollista. Miikan jatkoheitto on aika esteettömästi ja päästään tuollaista hyzer-flippiä hakemaan kohti koria. Ja tuossa avausheitolla, jos oikeakätinen heittää rystyä, niin se pitäisi saada tekemään semmoinen pieni S-muoto, että se tulisi vielä sieltä käännöstä takaisin, koska niin kuin nähdään, että toi Kasperin heitto ei ihan tullut riittävästi, niin se tonne oikealle kun jää, niin se on aika tekninen heitto, mutta näyttää siltä, että me päästään vielä puttaamaan jopa birdietä, mikä on todella hyvä suoritus täällä väylällä. Ilarin jatkoheitto taas kerran ihan varmakseen voisi sanoa, että missä saakka ollaan, sillä me nähdään se hetken perästä. Noa saa siivottua itsensä ilmeisimmin melkoisen lähelle koria. Siinä oli Kasperin birdie-paikka. Ihan ei saatu yhdistettyä. Miika ei aivan myöskään. Tuossa oltiin vähän kympiringin ulkopuolella. Ja Kasperin paaripaikko tähän väylään, mikä on erittäin hyvä suoritus, ei sillä fieldille häviä yhtään. Ilari nappaa itselleen birdin, mikä on aivan käsittämättömän kaksi onnistunutta heittoa tuo sulle birdin tässä, plus hyvä putti luonnollisesti. Muut pelaat meidän kärkikortissa siivoo paarit pois, eli 4 pelaajaa 1 alle tältä väylältä on todella vahva suoritus. Väylä numero 5. 90 metriä jatketaan tätä huomattavan teknistä mettäosuutta eteenpäin. Tässä yleisin virhe, mitä pelaajat tekee, on se, että ne yrittää liikaa kääntää sitä tuonne oikeaan suuntaan, mihin se ihan pikkiriikkisen niijaa siellä lopussa. Koska todellisuudessa suoralla heitolla päästään jo ihan hyvinkin lähelle koria. Ja monesti se ylikääntö tuo erittäin odottamattomia tekijöitä ja todella tiheät metsiköt siihen yhtälöön. Tuossa näytti vähän, että Noa olisi pikkusen liukastunut. Espoossa on satanut vettä koko viikon ennen näitä SM-kilpailuita. Äijänpelto hyvin peltopohjaisena ratana, niin kuin nimikin antaa vähän ymmärtää, niin kyllä on erittäin kostea. Niin se myös näkyy siinä, että mutaa nousee aika paljon ja se on tosi lietteinen tuo maa, eli se sama liete kun siirtyy tiimatoille, niin se on todella liukasta paikkapaikoja. Näyttää siltä, että Noalla on pikkusen vaikeuksia tuon pidon kanssa. Ilarilla ei tuosta paikasta oikeastaan mitään ollut tehtävissä, eli tuo oli lähinnä layupia, paarikorttia ja matka jatkuu. Näyttää, että Miika samaa pelikirjaa noudattaa myöskin, eli alle vaan ja eteenpäin. Miltä näyttää Noan mahdollisuudet tästä? Näyttäisi siltä, että haaralta joudutaan hakemaan birdietä oikealta puolelta. Sieltä löytyy aukko. Tuo ei ihan esteetön putti vielä ole, mutta mahdollisuudet kuitenkin ollaan 10 metrin ulkopuolella tässä. Ei aivan saada yhdistettyä. Nuo on varmasti semmoisia putteja, mitä näin niin kuin pitkässä taka-ajoasemassa toivoisi naulaavansa, mikäli se kaikkein kirkkain mitalli siellä tavoitteena siintää. Kasperilta äärimmäisen onnistunut väylä. Päästiin noin 4-5 metristä karkeasti upottamaan koko kortin ainut birdie, eli tässä jälleen kerran jäljelle näyttää siltä, että nostetaan paarit pois ja jatketaan eteenpäin. Niin kuin nähdään, niin pelaajat käyttää kyllä ehdottoman tarkkaan sen oman aikansa siihen, ettei yhtään turhia hutilointeja tehdään. Se on kyllä merkki siitä, että vaikka meidän kärkikortti onkin erittäin nuorta pelaajaa, niin siellä on kokenutta ja varmasti paljon nähnyttä peluria tässä, että vaikka on lyhyitä putteja, niin niitä ei ruveta hutiloimaan missään kohdassa, vaan kiekot pidetään huoli, että ne on riittävän kuivia, stanssi on vakaa, niin pystytään suorittamaan se heitto vaaditulla tavalla. 6. väylä, 166 metriä, jälleen 1 par
4, eli mennään ton gapin läpi suht suoraan. Ihannetilanteena olisi päästä pikkusen feidaamaan vielä vasemmalle päin, niin sitten on semmoinen likimai hevosen kengän muotoinen se viimeinen heitto, mitä katsotaan, tai jos mielessä olisi ottaa birdie-korttia. Vasenkätiselle, etenkin rystypelurina, tämä on hyvin vaikea. Että kyllä tämä väylä etenkin avauksen osalta suosii aika paljon oikeakätistä rystypeluria. Kasperilla oli aika häijyn näköinen kikki siinä ja Noallakin se ottaa hipasun puuhun, mutta se vaan jatkaa eteenpäin. Näyttää siltä, että jatkaisi todella hyvään paikkaan. Kasper löytää jonkun pienen aukon aika vaikean näköisestä haara-asennosta ja pääsee hyvin jatkamaan kuitenkin itseään eteenpäin hieman avarammille vesille siitä lähestymisheittoa kohti koria. Tämä Ilarin paikka on hyvin tekninen, tästä korille pääseminen on likimai mahdotonta, niin tuossa yritetään vaan saitteessa mahdollisimman hyvälle paikalle. Miika katsoo taivaisiin ja lähtee heittää tuolta oikeastaan kaikkien puitten yli. Toi on se ainut linja, millä jos sinne korille halajaa, niin se tarvii kyllä tuolta korkealta heittää. Siinä oli Kasperin 3. heitto, näyttää siltä, että päästään puttaamaan kuitenkin paaria. Nyt on Noalla kunnianhimoinen haku. Näytti vähän hitaammalta kiekolta putteri tai midaria aivan suoraan taivaisiin ja yritetään liidättää sitä sinne korin läheisyyteen. Siinä oli Ilarin 3. heitto, tuo oli aika lailla tommonen neppi lähestyminen. Toki kun ensimmäinen väylä aika mallikkaasti napautettiin sisälle, niin sitä hetkeä sai miettiä, että joko historia toistaa itseään. Noan birdie-paikka vähän C1 ulkopuolelta. Ja upotetaan vaikeasta stanssista. Toi oli erittäin teknisen näköinen putti, minkä Noa kyllä suoritti todella taidokkaasti. Ja näyttäisi vähän siltä, että muulla ryhmällä edessä on paarien siivoamista, eli tällä kertaa Noa nappaa solo birdin tästä ja saa jälleen kerran pikkusen kiristettyä pelitilannetta. Väylä numero 7. Tämä tunnetaan Äijänpellon biistinä, 280-metrinen par 5, missä se sweet spotti on noin 130 metrin päässä karkeasti tiiltä. Eli tässä pitää päästä todella pitkälle sillä avausheitolla. Me korjaan, sweet spotti on 140 metrissä, mikäli halajaisi olla aivan täydellisessä paikassa. Ja koko ton ojan oikea puoli on OB:lla, eli jos tästä ottaa suora linja eteenpäin, niin tämä tiipaikka ei ihan ole OB:lla, että se alkaa tuosta sillan kohdalta jo, eli oikeakätinen rysty heittää, niin haluaa mahdollisimman pitkälle päästä, mikä kuitenkin varmasti feidaa vasemmalle. Mutta siitä huolimatta, jos teille ei ole semmoista noin 115 metriä pituutta, niin se ei saa mennä liian vasemmallekaan, koska toi pusikko tuolla vasemmalla puolella, niin kuin nyt hieman näette, se on todella ahasta. Nyt Miikalla oli pelottava. Vähän näytti tuommoiselta early releaseiltä, vähän lähti liian aikaisin tuo kämmenheitto kädestä, otti kovan näköisen kikin OB:ta kohti. Ollaanko me peräti autissa tällä? Sitä tarkkailtiin hetki. Näyttää siltä, että se ei kuitenkaan OB ole, vaan se, että nyt päästään tästä jatkaa kuitenkin 3. heittoa. Ja muistetaan, että tuolla puutunnelissa, mihin se jatkaa tuolla kaukaisuudessa, niin sieltä löytyy vielä pakotettu kiertosuunta, eli mando. Eli sieltä löytyy 2 nuolta väylän molemmista reunoista ja niiden välistä. Sen jatkoheiton pitää mennä, muuten lisätään jälleen vähän lisää rangaistusta korttiin, jos tämä väylä ei riittävän brutaali muutenkaan olisi. Tämä näyttää erittäin hyvältä jatkopaikalta Noalle. Ja toi on se idylli pelikirja oikeakätiselle, olisi saada erittäin pitkä tommonen ylikääntävä heitto tohon tunneliin. Tuo näytti pikkusen liian sisämutkaan jääneen. Kasperilla pikkusen kopsahtelee puihin tuolla pitemmällä. Ilari uittaa kokonaan läpi tuon jatkoheiton
Eli tossa mentiin todella pitkälle tolla heitolla. No, Noah pääsee suhteellisen niin kuin hyvästä paikasta jatkaa kuitenkin eteenpäin, koska sanotaan, että idylliväylän muoto vie just tota oikeata reunaa pitkin semmoisen hyvin tasaisen vasemmalle liitävän heiton. Tästä me haluan semmoisen pienen pointin nostaa esille. Niin kuin muistatte, Miika on vasenkätinen. Tuo äskeinen rolleri heitettiin oikealla. Eli itse asiassa Miika on molempikätinen pelaaja ja pystyy esimerkiksi kämmenheittoa hyvinkin tarkasti heittämään. Te saatatte tulla näkemäänkin niitä myöhemmin tällä kierroksella, mutta pystyy pelaamaan molemmin päin, mikä on kieltämättä aika hurja vahvuus. Noan lähestyminen vielä nappaa. Yhteen puuhun ollaan noin 11 metrissä ja vielä sylkästään. Toi oli todella harmillinen. Sitten Miikan jatkoheitto. Tässäkin ollaan vielä varmaan 7-8 metrissä, mutta tällä saadaan bogi siivottua pois. Kasperin paariputti. Se on kyllä vauhikas, mutta tarraa ja jää. Tämä Ilarin jatkoheitto oli ihan käsittämätön, nimittäin tästä otettiin birdie. Näitä otettiin vaan kourallinen koko SM-kisojen aikana. Ja Noah nostaa tuplabogi 7 pois. Jos en aivan väärin muista, niin finaalipäivänä toi 7. väylä pelasi likimain 2 heittoa, vaikka vähän yli 2 heittoa yli paarin. Eli oli todella vaikea väylä kyseessä. Meidän 8. väylä, tämmönen pieni niin sanottu palauttava tollasen hirviön jälkeen. 101 metriä, mennään suhteellisen avoimeen, mutta silti vielä aika tekniseen mettäränniin. Tämä koko matka mennään ihan pikkusen tonne oikealle liitäen, eli suosii oikeastaan vähän jopa paremmin oikean käden rystyheittää, koska sillä se sivuliike saadaan tehtyä vähän kontrolloidummin, mutta jos löytyy tuollainen touchi pasurina niin kuin Miikalta, niin näyttää, että tämäkään väylä ei ongelmia tälle johtoasemassa olevalle nuorelle pelaajalle tuota. Kasperin birdieputti. Pikkusen liidättää yli ja näyttää, että vähän jäi vielä palariakin siinä. Ihan ei tarraa Ilarilla myöskään, näyttää, että ollaan paaripaikoilla. Nyt olisi Kasperin paaripelastus. Se oli vauhikas ja kova keskiosuma. Näyttää siltä, että siitä otetaan bogi. Noan birdieputti. Se yhdistetään rauhallisen siististi. Sitten Miikalla mahdollisuus. Hän on vähän mennyt pitkäksi. Mahdollisuus ottaa birdie. Ei ole todellista. Toi on kyllä vielä vahvalta puolelta vasuriputtina ja silti sylkästään ulos. Toi oli tosi harmillinen paari. Varmasti toivoja odotti, että olisi birdie saanut yhdistettyä. Tämä on kyllä, mitä tältä väylältä itselleen oikeastaan missään nimessä haluaa ottaa, eli bogin, mutta minkä sille mahtaa, koska Kasper puttaa kuitenkin tosi vauhdikkaasti, niin siinä on sitä riskimarginaalia sitten myöskin, että mikäli mennään ohi, niin se voi mennä sitten vähän pitemmältikin ohi. 9. väylä, 183-metrinen par 4, missä OB-alue, niin kuin näette, että missä toi tiheä pusikko on, niin sen pusikon raja on jo heti OBn raja-aluetta, ja idyllitilanteessa haluttaisiin mennä semmoinen noin 110-120 metriä suoraan eteenpäin, jotta päästään sinne avoimemmille paikoille, ja sieltä se lähestyminen on sitten jo huomattavan paljon helpompi. Näyttää siltä, että Miika ainakin on aika hyvän olosilla paikoilla, mistä pääsee jatkamaan. Nyt ihan tarkkaan nähnyt, mitä Ilarilta tässä tapahtui, mutta on hyvin hankalan näköinen paikka jatkaa eteenpäin, mutta näyttää siltä, että aika hyvin saa selätettyä tämän ongelman. Sieltä tuleekin valkoinen lippu, eli pelialueen sisällä ollaan. Tästä heitetään korkeata haiseria, mitä Noah lähtee hakemaan, ja vähän nappaa noihin viimeisiin vahtipuihin, eli siitä vähän pitempi putti jää, milloin olisi mahdollisuus ottaa birdie-korttiin. Kasperilla pikkusen hankalan näköinen stanssi, mutta aika hyvin saatiin edettyä. Siinä saatetaan olla jopa puttietäisyyksillä, niin kuin ollaan nähty, että se Kasperin putti on aika vauhdikas. Miikan lähestyminen oli
erittäin todella ylivakaalla kiekolla, mutta tosi hyvällä pituushallinnalla, koska tuossa myöskin löytyy se OB, eli pelialueen raja aika nopeastikin tuolta takanta. Siinä oli Ilarin birdie-putti ihan hilkun verran ohi. Tässä ollaan yli 20 metrissä tällä hetkellä vieläkin. Toi oli niin pienestä kiinni, että siinä olisi ollut kyllä todella hieno birdie save. Sitten Kasperin birdie-putti. Jälleen kerran mennään koko laitteesta yli. Siinä on kyllä kova vauhti siinä putissa. Nyt olisi mahdollisuus Miikalla napata erittäin komia solo birdie. Ja sehän me muuten yhdistetään. Ja tämä tarkoittaa, että Miika jatkaa karkumatkaansa tuolla Ylvässä yksinäisyydessään. Ja näyttää siltä, että muu meidän kärkikortti siivoaa paarit tältä 9. väylältä. Ja tämä tarkoittaa sitä, että SM-finaalikierroksen etu 9 on paketoitu tässä kohdassa. Hei, kiitokset kaikille teille katsoneille. Ja nyt siirrytään seuraavaksi taka 9 pariin. Mitä siellä tapahtuu? Tuleeko uusia käänteitä? Kenet kruunataan Suomen mestariksi? Tämä selviää vaan katsomalla taka 9. Vielä kertaalleen kiitoksia ja jatketaan seuraavan videon parissa.